Me kuultiin jälleen, että minkä takia ihmiset on aloittanut tekemään YouTube-videoita. Ja seuraavana vuorossa onkin salin tuoreimpia tähtiä. Eli vuoden tulokaskategoria, jossa onkin muuten näiden erityisen hienojen pystien lisäksi niin aika erikoinen twisti. Tämä on niin crazyä, nimittäin vuoden tulokaskategoriaa, niin joo, siitä saa pystin. Mutta sitä myös sponsoroi Roni Back. Voittajalle luvassa 1 000 euron stipendi. Sillä tekee tosi paljon asioita. Niin kuin ei mikään muukaan, ei tämäkään tapahtuma taas helpommin olisi voinut järjestyä tämän kyseisen herran kohdalla. Oli todella lähellä, että Roni ei olisi päässyt tänään paikalle. Katsotaanpa, minkälaisen seikkailun Roni on viimeisen muutaman päivän aikana läpi käynyt. 2 päivää gaalaan ja Roni laittaa meille tällaisen viestin. Moro, surullisia uutisia. Ajateltiin, että ehditään tässä tuonne Suomen korkeimpaan pisteeseen ja takas, mutta viime torstaina vai perjantaina tuli ne ajatukset, että se on mennyt Norjan puolelle, niin me ei päästä tästä korkeimmasta pisteestä nyt Norjaan, niin me pitää käydä takas 50 kilsaa. Niin mä oon tyyli 9 jälkeen vasta perjantaina perillä. Mutta voi laittaa niinku videona terveiset täältä huitulta. Roni oli 100 varma, että se ei tule pääsemään gaalaan paikalle ja se laittoi sitten videotervehdyksen tulemaan. Morjesta, Creator Awardsin väki, Roni Back tässä näin. Terveisiä täältä Suomen korkeimmasta pisteestä. Pitäkää hauska ilta ja mä oon täällä hengissä mukana. Eikä muuten. Peace. Niin se Roni luulen, mutta sä et vielä tiedä, että mä löysin sille helikopterikyyri. Luulit sä Roni oikeesti, että sä pääset noin helpon livahtaa tästä illasta? Sä olit väärässä. Tämmönen teistä tällä kertaa. Vaikeuksien kautta voittoon ja niin vaan, vaikka kaikki odotukset olisi sitä vastaan, niin meillä on ilo ja kunnia kutsua tänne lavalle tervetulleeksi suoraan reissun päältä Roni Back! No niin, morjesta kaikki. Tosiaan, meinas käydä niin, että päässyt paikan päälle, mutta kiitos Maukas Media, tilas kopteri ja täällä nyt ollaan. Tosiaan, siitä on joku 1,5 vuotta, kun Maukas Media-tyypit laittoi viestiä, että ne aikoo tehdä tämmöisen tapahtuman. Ja mä sanoin suoraan, että jos saatte järkättyä tämmöisen setin, niin mä lupaan laittaa 1 000 vuoden tulokas ehdokkaalle, tai siis voittajalle. Sen takia, että mä muistan itse, kun silloin äiti kellarissa teki videoita, niin olisi kyllä tonni ei sanonut kyllä paljon esimerkiksi kamerakalusteissa. Mut joo. Vuoden tulokas. Cars with Robert. With me if you ride with me, you can slide with me if you feel like. Ella ja Helmi. Ja mä Ella. Käytös 10. Onko toi fiilis? Älä kuvaa. Onko toi fiilis? Ei, laita se kamera pois. Väinö Mäkelä. On 78 metriä par 4. Meidän korja on tossa tommonen kummun päällä tuolla noin ja vissi vasemman oikea menee OP, niin mä haluan vaan heittää tonne noin tommosen suoran, vähän sen flippaavan kiekon vaan. Ja pysyy vaan keskellä väylä. Andreas Tolonen. Nähdään vähän myöhemmin, moikka. Siinä meni 100 kilsaa. Mut joo, eiköhän muuta kuin katsota läpi, että kuka sieltä oikein pystin voitti. Vuoden tulokas Väinö Mäkelä. Sä et oo kyllä Väinö Mäkelä. Joo, mutta me puhuttiin Väinön kanssa just tuossa äsken WhatsAppissa, että mä vien tämän sille. Mä lupaan, täällä on monta todistajia. Mä vien, sovat. Okei, 1 000 on paljon rahaa. Mitä Juha Mieto sanoi, jää 1 000 lisää. Mä kuuntelee, mä vien Väinölle. Miltä Väinö näyttää? Mä vien Väinölle tän. Roni, älä huoli, mä vien tän. Ei tämän pitänyt. Ei tämän. Kaikki muu on käsikirjoitettu, paitsi tämä. Joo. Nähän teatteri vipissä. Noniin. Se meni sinne. Joo, mä ajattelin, että iso postilaatikko olisi riittänyt, mutta ei. Joo, ei. Mutta kyllähän varmaan kuitenkin tässä videolla nähtiin, että hän sen otti, niin hän varmaan sen toimittaa sitten eteenpäin. Kyllä. Ja Väinö ei ole siis täällä sen tähden, että hän on missäs muuallakaan kuin frisbee golf turnauksessa, joka on kuulemma elintärkeä.